Moi vaan kaikille, meikäläinen Oets, ja oikein paljon tervetuloa tänne uuden Hunger Games-videon pariin. Tänään me pelaillaan Hunger Games sieltä MC Gamerin servereillä, ja me lähdetään suuntana tonne päin. Ja sitten kun ollaan vasta kylläkin käyty midissä. Mä oon miettinyt tässä mapissa aina sitä, että onko kaikilla ihan yhtä pitkä matka keskelle, vai saako jotkut vähän etumatkaa jo? Okei, mä en kyllä jää tohon keskelle, heippa. Näillä kummallakaan tuskin on asetta, tolla on. Se on selvä homma, just näin. Okei, se meni vähän miten meni. Mä lähden tänne suuntaan. Mä en halua tapella Aleksun kanssa. Okei, no nyt me päästiin vähän keskemmältä pois. Äskenen peli, mä olin kuvaamassa sitä. Niin kävi vähän semmonen homma, että toi kuvausohjelma, se kuvasi mustaa ruutua noin 10 minuuttia. Ja se, mä voitin sen pelin. Arg, se oli niin hyvä matsi oikeesti, te ette ymmärräkään kuinka paljon mua suututtaa. Okei, nyt mä lähden ton perään, kuka tässä on, koska se on menossa mun rauteille. Se ei tiedä, mikä sitä odottaa, koska se ei todennäköisesti ei kato taakse. Ja nyt kun se menee tuohon portaikkoon, niin mä saan sen siinä tapettua aika hyvin. Mä en siis ihan yllä kyllä, mutta okei, täällä on vähän enemmänkin pelaajia. Täällä on oikeesti aika paljon pelaajia. Onks nää kaikki tiimi? Okei, ei oo kaikki tiimi. Slurps. Okei, me ollaan Iron Fulli nytte. Okei, noni, nyt me saatiin sekin tapettua. Täällä ei ole enää ylhäällä ketään. Sori, toi oli vähän ilkeästi kliinattu kylläkin, mutta okei, mä en kyllä uhraa henkeäni ton perunan takia. Mä meinasin, mut sit mä en ihan viittinyt, koska se on ehkä vähän turha ottaen huomioon, että meillä on Iron Fullit, me voitais oikeesti jopa voittaa tää peli. Nyt meillä on myös Iron Swordin ainakset. Meillä ei kyllä arveita yhtään. Aika ikävä. Etsitään tästä nopea joku semmonen paikka, mihin mä voin vähän purkaa tätä mun painavaa kyytieni tästä. Noin. Sitten mennään tästä tänne päin. Täällä on nämä talot, niin toivotaan, että me saadaan sieltä hyvää tavaraa. Mut joo, mä koitan oikeesti nykyään tehdä näitä videoita silleen, että mä tryhardaan paljon vähemmän, että niinku tästä ei tuu semmoista niinku ihan tylsää videota, että tässä on jotain hauskaakin katsoa tätä. Ja mä koen olevani aika onnistunut esimerkiksi tässä pelissä siinä, koska niinku en mä halua semmoista editointipurkausta tehdä tästä videosta. Et mä mieluummin tykkään siitä, että tässä oikeesti on niinku tapahtuu tässä pelissä jotain ja tää on oikeesti hyvä peli. Että niinku, et ei video ole huono sen takia, että matsi olisi mitenkään erityisen huono, mutta video saattaa olla huono sen takia, koska mulla ei oikeastaan mitään mistä puhua, mitään kommentoruaihetta, mutta mun skini on semmonen itse asiassa. Syy tähän skinin vaihdokseen on se, että mä oon niin kauan pitänyt mun samaa skiniä, siis monta vuotta, ja se on aika tylsää. Tiettikö? Mä en oo pitkään aikaa sitä vaihtanut. Siellä on yksi derbistiivi ollut joskus käytössä ja sen lisäksi ei oikeastaan mitään. Et se on aika semmoista yksitoikkosta ollut aina, että nää mun skinit. Moikka! Noin. Onks nää tiimi? Nää ei oo tiimi.
Tajuaiskohan... Miks sä löit sitä? Ai se on tikka. Ah, mä en pysty edes osu siihen. Tikkats! Ei ollut tikkats, mitä ihmettä. Joku random pelasti mut just. Okei, ei pelastanutkaan. Mä en oikein tiedä, mitä tässä tapahtuu. Mua vähän jännittää, koska tää on vähän semmonen... Okei, toi kuolee ihan selvästi. Joo. Tikkats on tossa. Se tuskin tappaa mua. Mä voin fightaa tän. Okei, mulla on 4 HP. Mä en tiedä... Siis... Nää hitit rekisteröityy jotenkin tosi jännästi tällä hetkellä. Mä ehkä venaan, että mulla on täydet HP, jonka jälkeen mä vasta fightaan noi kaikki. Rektaan ne kaikki yksin ja silleen. Joo, pysy vaan kaukana. Mä otan ton miekon tosta, sä et tarvii sitä. Okei, tää on se, kuka juoksi mua pakoon tossa. Ahaa. Okei, toi kai tikkats. Tästä tulee ehkä pieni ongelma. Noni. Ja nyt kun saanut mulle arvin, niin mä vien sut. Elävältä. Okei. Okay. Tikkats on tossa. Mä toivon, että tikkats ei niinku koita edes tappaa mua, että sillä on vähän semmoista common sensia. Mä en tiedä, onks nää joku tiimi. Mä en oikeesti saa hittejä tohon tyyppiin. Okei, okay, tikkats, älä anna mun kuolla, please. Okei, okay, no anna mun kuolla, mutta älä tapaa mua. Okei. Okay. Okei, okay, timantti. 2. Oh my god. Tikkats on ihana. Joo, tää ehkä näyttää tiimaamiselta, mutta mä koitan olla mahdollisimman vähän tiimaamassa, mutta toi oli ainoa fiksu ratkaisu, mitä mä oikein voi tehdä tossa. Joten you gotta do what you gotta do. Silleen. Okei, tuolla on toi viimeinen tyyppi. Ihan paniikissa siitä, että minä ja Tikkats ollaan molemmat Iron Fulle ja todennäköisesti tiimi sitä vastaan, joten mä ymmärrän. Mut ei mua tarvitse pelätä, mä vaan tapan. Shhh, se on ihan okei. Okay. Mä en tiedä mihin se lähti. Mut deathmatch alkaa 10 sekunnin päästä, okei. Okay. Saisinko mä yhden lyönnin siihen ennen? En. Okei. Okay. Elikkä nyt on Vulgar. Tikkatsin kanssa todennäköisesti otetaan reilu, joten tapetaan Vulgar eka. Pinkiponkia. Oho, mä löin tikkatsi vahingossa. Reilu. Tähän näin. Mulla ei oo kivimiekkaa, vaikka sä haluisit, että meillä olisi kivimiekka-fight. Okei. Okay. Noniin. Anna arrovit. Tikkats. Otetaanko Flint and Steelillä vai ilman? Tää on vähän vaikeeta, kun me ei olla chatissa. Tämä me ollaan vaan chatissa. Kumpi? Ah, se ei lue sitä.
Noni, go, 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 go. Haha. Haha, se oli siinä. Se oli hyvä peli. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte. Jos yhtään tykkäsitte, heittäkää tilausta ja tykätkää. Ja joo, kaikkia. Heittäkää hyvää kommenttia tuonne kommenttiboksiin. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao.